Tervetuloa mukaan ja meillä tänään on teema yhteiskunta ja mä koitan nyt testaan teidän kanssa. Tässä on sellainen uusi toiminto. Nyt kertokaa mulle, mutta edelleen voi hyvin olla, että näkyykö teillä jotain? Mä näen laatikot ja valkoinen liste Kimaran muistio. Joo, siinä on Kimaran muistio, mutta siis laatikko, eli onko siinä tuommoinen niinku lämmittely? Lämmittely, kyllä. Okei, no niin, sitten se on ihan oikein. Ja sitten mä laitan vielä pikkusen alemmas, niin mä jostain, kun mä kokeilin tätä, niin mä sain vielä tuon alareunan tuosta pois, mutta en tiedä, miten se onnistui, kun se ei nyt enää toista kertaa onnistu. Katsotaan nyt, että tuo teksti näkyisi kokonaan. No, kokeillaan. Lähdetäänpä tästä liikkeelle. Ja mulla on tässä nyt erilaisia sanoja. Ja nyt voitaisiin aloittaa semmoisella sanaselitysharjoituksella sillä tavalla, että valitse täältä yksi sana lämmittelysanoista ja kerro mulle, mitä se sana tarkoittaa. Haluatko Iina aloittaa? Okei. Valitaan sana oleskelulupa. Okei. Okay. Tuttu sana, koska kun muutimme Suomen, meidän pitää saada oleskeluluvia. Ja aluksi ne olivat tavallisia oleskelulupia, en muista nimi. Ja yhden vuoden kuluttua me voimme saada jatkuvia oleskelulupia. Ja sitten meillä oli oikeus saada pysyviä oleskelulupia, mutta me halusimme saada Suomen kansalaisuus. Ja se on varmaan niin kuin pysyvä tai jatkuva oleskelulupa. Joo. Ensimmäinen, en muista nimi, joka kestää yksi vuosi. Sitten neljän vuoden aikana se on jatkolupa, joo. Jatkolupa joo. Ja sitten pysyvä. Joo, joo. Kyllä, joo. Ja se ensimmäinen oli varmaan määräaikainen, eli se on sellainen, että siinä oli tietty alkupäivä ja sitten loppupäivä. Joo, loistavaa, hyvä, kiitoksia. Nyt mä luulen, että koko tuo teksti näkyy tässä. Se ei, koska se on robotti, se ei ole 100% hyvä, mutta aika hyvä. Minun mielestä se aika hyvin. Valitettavasti se ei osaa kuulla teidän puhetta, mutta hyvä näin, että se osaa kirjoittaa minun puhetta. Kiitos Iina. Entäs Valentina, löydätkö sä tuolta jonkun sellaisen sanan, jonka sä voisit meille selittää? Mä laitan vähän isommaksi sitä. Joo. Mä voin sanoa toinen sana, se on, mikä se toinen sana, ylhäällä, mikä, joo, pysyvä. Pysyvä, kyllä, hyvä. Okay. No, tietysti kun sinä asuu Suomessa, sinun täytyy olla pysyvä, koska se on tärkeä elämästä. Ja 4 vuotta kuluttua pysyä voi loppua. Ja sinun täytyy kestää kortti. Mikä se kortti nimi? En muista. Kortti.
Onko siis ei oleskelulupaa vai onko henkilötunnus vai? Joo, oleskelulupa. Oleskelulupa, joo. Joo, sinun täytyy kestää. Se on. Voi loppua kortti, jossa on kirjeitä, että sinulla on oleskelulupa. Sitten täytyy vaihtaa kortti. No se, jos sinulla on kansalaisuus, sitten ei tarvitse vaihtaa kortti, ja se on parempi. Joo. Joo. Jos sinulla on pysyvä, sinä voit tehdä työtä Suomessa, ei tarvitse lupaa. Ja sinulla on oikeus, ja sinä voi valita esimerkiksi paikalla, missä sinä asut, ei valtio. Asuinpaikan, kyllä, voit valita, joo. Kyllä, ja... Joo, ja kun sä sanoit, että sä voit, sun täytyy niinku pysyä tai olla siellä paikallaan, niin sä tarkoitat varmasti sitä, että sä saat, niinku, saat olla siinä kaupungissa tai paikassa, missä sä asut, ja sitten, sä, sitten kun sä otat sen uuden kortin, niin sä uusit sen. Sä voit käyttää verbiä uusia, uusit oleskeluluvan. Joo. Ja taat pysyvästi sitten olla siinä paikassa. Joo, pysyvä lupa. Pysyvä voi olla myös joku sellainen esimerkiksi pysyvä kaupunki, missä sä asut. Eli sulla on pysyvä asuinpaikka tai, tai sitten työpaikkakin voi olla pysyvä, mutta silloin se on toistaiseksi voimassa oleva, on se sana. Joo, hyvä. Kiitoksia, Valentina. No sitten, Nisha, löytyykö täältä sulle joku hyvä sana, jonka haluaisit selittää? Mä voin selittää voimassa. Joo, hyvä. Se tarkoittaa, että jos sen, sen on... oleskeluluvan on voimassa. Se tarkoittaa, että sä voit asua täällä. Jos aika on loppu, sun pitää uudesta. Uusia. Joo. Mikä voisi olla myös voimassa? Voi olla oleskelulupa, voi olla voimassa, mutta on muitakin asioita, mitkä on voimassa. Esimerkiksi rokotus tai mitä vielä voisi olla voimassa? Onko sulla ajokortti? Joo, mutta ei Suomessa. Okei, okay, joo. Mutta sun kortti on voimassa sun kotimaassa. Onko? Joo. Entäs onko sulla, mitäs rokotuksia sulla on? Millainen lääkerokotus? Tai? Joo, siis esimerkiksi Suomessa on polio, voi olla influenssarokotus, voi olla... Joo, mulla on polio, influenssa. En mä muista kaikki, mutta joo. Joo, joo, eikä tarvitse muistaa, mutta esimerkiksi rokotus voi olla, että onko sun poliorokotus voimassa? Mä voin joo, on voimassa. Kyllä, joo. Eli monet asiat voi olla voimassa. Kun ne jatkuu, ne ovat niin kuin aktiivisia, niin silloin on voimassa. Hyvä, kiitos. Kiitos Nisha. Ja sitten vielä Margo, löydätkö sä sieltä sulle sopivan sanan? Se voisi olla henkilötiedot. Kyllä.
Kerro meille, mitä se tarkoittaa. Se voi koostua etunimestä ja sukunimestä. Lisään vielä sitä, että henkilötiedot, siellä voi olla se numero. Henkilö. Kyllä. Numero voi olla monta numeroa, voi olla esimerkiksi syntymäpäivä tai sitten voi olla muitakin numeroita, mutta mitä muita voisi esimerkiksi olla? Mites osoite? Just. Siinä ainakin mulla on numeroita. Onko sun osoitteessa numeroita? Minulla ei ole sellaisia numeroita. Joo, okei, okay, joo. Mutta aika monessa paikassa on postinumero. Siinä on normaalisti. Sehän kuuluu myös henkilötietoihin. Mm-hmm. Joo, semmoinen puhelinnumero. Onko jotain muuta vielä, mitä siinä voisi olla? Ehkä sähköpostiosoite. Joo, joo. Kyllä, esimerkiksi tällaisia tietoja. Se henkilödata, mitä yleensä aina jossakin. Ehkä vielä kotiosoite. Joo, kyllä. Kotiosoite ja sitten postinumero ja joo, tällaiset tiedot ainakin. Hyvä, kiitoksia tästä. Ja sitten mennään eteenpäin. Tänään ei oteta dialogia, mutta otetaan täältä muutama reaktio. Ja tämäpä tulee sopivasti nyt Iinalle. Saat tämän numeron 1. Sulla on joku, no nyt ei... Onneksi varmaan sulla enää ole tätä ongelmaa, mutta nyt kuvittele Iina, että sulla olisi joku ongelma oleskeluluvan kanssa ja keksi itse, mikä ongelma sulla on. Mä olen Migrissä töissä ja mä vastaan puhelimeen. Mitä sanot? Hei. Sain lukitestin tulokset ja... Haluaisin hakea kansalaisuutta, mutta mulla on kysymys. Mä asuin vain 2 vuotta Suomessa ja onko mulla oikeutta saada ja hakea ja sitten saada kansalaisuutta, voisitko selittää? Mm. No, mikäs on vastaus, tiedätkö? No joo, pitää asua 4 vuotta Suomessa. No, koska mä sain kansalaisuutta, kun olen asunut Suomessa 4 vuotta ja mulla oli yksi testin tulos. Kyllä, joo. Siinä on monta kriteeriä ja se voisi olla yksi sellainen, mun on pitänyt tehdäkin siitä video, siitä kansalaisuuden hakemisen kriteereistä ja prosessista. Se voi olla ihan hyvä. Hyvä juttu. Ja tämä on aika tyypillinen. Eli tämä on sellainen normaali tilanne, että sä asut 4 vuotta, sulla on kielitaito ja se on todistettu YKI-testissä. No, mutta, joo. Ja joo. Kielitaito voisin varmistaa myös... ammattikorkeakoulun tai yliopiston todistusten avulla. Siis ei tarvitse YKI-testiä. Kyllä. Se voi olla esimerkiksi vaikka joku mä laitan tähän nyt vaan yleisesti ammatillisen tutkinnon, tai sitten se voi olla myös peruskoulu. Eli sulla on peruskoulu tehty ehkä viimeiset luokat Suomessa, niin se kielitaito voi tulla sieltä.
se jollakin virallisella todistuksella voidaan todistaa. No, kyllä, mutta se oli ei mun tilanne peruskoulu. Niin. Sulla oli ehkä se semmoinen niin kuin traditionaalinen tilanne, että sä odotit, että sä olet asunut Suomessa 4 vuotta ja sitten sulla oli se YKI-testin todistus. Se on semmoinen ehkä perustilanne, mutta siinä on monta mutkaa sitten. Voi olla vähän erilaisia tilanteita myös joskus. Hyvä, kiitos. Kiitos Iinalle. Valentiinalle otetaan numero 4 sinulle. Toivottavasti nyt tänä vuonna päästään viettämään itsenäisyyspäivää ihan livenä tuolla presidentin linnassa. Nyt Valentiina, tänä vuonna olet saanut kutsun presidentin linnaan itsenäisyyspäivän juhlaan, koska sinä olet ollut superahkera suomen kielen opiskelija ja sinun opettaja on suositellut sinua. Ja nyt presidentin kansliasta tulee puhelu sinulle. Mitä sinä sanot? Tervetuloa itsenäisyyspäivän juhlaan 6.12. No, mä haluaisin sanoa, että se on tosi iso palkinnoita. Ja joka vuosi mä katson se juhla televisiosta, ja mutta nyt minä voin katsoa oma silmäni. Näen sen omin silmin. Tosi omit silmin, joo. Se on tosi mukavaa, mutta en tiedä, voisitko tulla, koska tänään on korona. Ja ajattelen, mutta mun paikka rajat ovat kiinni ja ei voi tulla. Juhlitaan. Joo, saa nähdä nyt, miten käy. Pääsetkö sinä juhlimaan presidentin linnaan tänä vuonna, mutta toivottavasti koronatilanne on jo parempi. Minun isä ja äiti ovat tänään saaneet koronarokotuksen ja nyt toivottavasti sitten suoja-alkaa pian ja toivottavasti sinä myös saat ennen juhlia, että sinä pääset sitten. Aiotko ostaa uuden hameen juhliin? Voi olla. Voi olla ehkä. Hyvä, kiitos Valentiina. No sitten Nisha, sulle otetaan vaikka, onko sulla Nisha Suomen kansalaisuus jo? Ei ole. Ei ole vielä. Okei, no sitten otetaan sulle toi numero 3. Eli sä olet odottanut Suomen passia jo tosi kauan, 16 kuukautta, ja olet vähän surullinen ja vihainen. Sä olet hakenut sitä ja et ymmärrä, että miksi se ei tule. Sinä soitat ja kysyt asiasta. Olen hakenut Suomen passin jo 16 kuukautta sitten, mutta en ole saanut siitä vielä. Voisitko kertoa, onko siellä joku ongelma tai miksi mä en ole saanut vielä? En mä kuule. Kuuletko nyt? Mitä? Hei, kuuletko minua?
Mä kuulen Niska, mutta en kuule Maria. Ei. Mitäs nyt? Kuuluuko nyt? Joo. Okei, joo. Kyllä. Tehdäänpä uudestaan. Mulla on niin monta programmia tässä samaan aikaan auki, että se varmaan. Katsotaas nyt. Kokeillaan uudestaan. Joo. Ja nyt taas pitää tarkistaa, että tuolta laitetaan. Mitäs te näette nyt? Näkyykö sama kuin äsken? Joo. Mm-hmm. No niin, hyvä. Okei. Joo, eli toi sana viipyy, niin onko se tuttu sulle, Nisha? Ei ole. Mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että sun täytyy odottaa. Eli joku, mä odotan, esimerkiksi mä tilaan ruokaa jostakin ravintolassa ja mä odotan. Miksi se viipyy? Mä odotan, mun lapsi on jossakin ja hän ei tule silloin, kun hänen pitäisi. Missä hän viipyy? Bussi viipyy. Mä odotan. Lentokone viipyy. Kyllä, joo. Mä odotan paljon aikaa. Lentokone viipyy. Juuri näin, hyvä. Kiitos Nishalle ja sitten Margo, sun kännykkä on mennyt rikki. Mm-hmm. Sun kännykässä on joku ongelma, oma idea, mikä probleema siinä on. Ja mä olen töissä vakuutusyhtiössä. Ja nyt sä haluat kysyä, saatko sä vakuutusyhtiöstä korvauksen? Mitä sä sanot? Hei, olen Marko. Haluaisin kysyä, korvaatteko te kotivakuutuksen puolesta rikki mennyttä kännykkää? Hyvä. Onko se mahdollista? Kysy lisää vielä. Minulla on sopimus on katonnut. Ja en voi paikan päällä katsoa paperilta. Joo. En voi katsoa sopimuksesta. Se on kadonnut ja ei ole mitään internetsysteemiä, mihin voisit mennä, niin sitten sä soitat. Kyllä. Joo. Mitä sä luulet, Margo? Korvaako vakuutus? En olisi sitä mieltä. Joo, se varmaan, niin. Että kotivakuutus tulee korjaamaan, tai tulee korvaamaan sitä. Et ehkä joku muu vakuutus varmaankin sen tee, mutta ei just kotivakuutus. Joo, ootko sä Suomessa vai Virossa? Olen Virossa. Joo, nimittäin mulla on ollut sellainen tilanne, että kännykkä meni rikki kotona. Se jäi semmoisen painavan kuntosalilaitteen alle ja kotivakuutus korvasi sen. Mutta niitä on varmaan erilaisia ja mä en tunne Viron vakuutuksia, eli voi olla, että se on sellainen kotivakuutus, joka korvaa, mutta voi olla joku toinenkin, mutta tiedän ainakin, mun pojan kännykkä korvattiin siellä. Mm-hmm. Ja se tapahtui kotona. Jos se olisi ollut ulkona tai kaupassa, niin sitten emme olisi saaneet uutta kännykkää. Okei. Joo, mutta joskus voi olla näin. Hyvä, mutta kiitos Marko, sun vastaus oli oikein ja hyvä. Nyt
otetaan täältä, katsotaan. Mulla on täällä kaksi tällaista tarinatehtävää. Ja näyttääks Iina, kun sä katsot, niin onks nää kiinnostavia? Tuossa on, mitä sun oma kansalaisuus tai kansallisuus sulle merkitsee? Ja sitten suomalaiset ystävät on toi toinen. Jos nää ei ole yhtään kiinnostavia, niin mä voin nostaa, tuolla on. Suomalaiset ystäväni sopii mulle. Sopii sulle hyvin. Joo, okei. Okay. Mä voin nyt Valentina, Nisha ja Margo, mä näytän nopeasti. Täällä on sitten tällaisia, mistä voi myös puhua, jos ei ole hyvä toi kertominen. Eli täällä on tasa-arvosta ja välittämisestä ja politiikasta ja veroista on myöskin sitten mielipidejuttuja. Mutta aloitetaan tästä. Eli Iina, ole hyvä, kerro suomalaisista ystävistä vähän. Meidän perheellä on suomalainen ystävämme, suomalaisen ystävämme. Ja me tutustuimme 5 vuotta sitten. Ja hänellä on venäläinen vaimo. Siis me voimme tutustua hänen avulla. Hän on tosi mukava mies, jonka omistaa oman yrityksen. Ja hänellä on tosi pitkä työkokemus Suomessa kyllä, ja hän voi auttaa meitä, kun meille tuli kysymyksiä töistä tai työelämästä, Suomen työelämästä. Ja hän on suomalainen, mutta on tosi positiivinen ja sosiaalinen mies. Ja en voi sanoa, että hän on uijoa tai hiljainen, koska hän pitää keskustelemisesta. Me voimme keskustella eri aiheista. Ja hyvä tapa tutustua uusiin ihmisiin töissä tai eri kurssilla. Ja tuttuun ihmisen avulla. Ja myöskin työpaikkoja saa aika usein tuttujen ihmisten kautta, että se pätee ihan kaikkeen. Mä kirjoitan tähän vielä. Toisten ihmisten kautta. Joo, eihän se niin ole, että kaikki suomalaiset ovat hiljaisia, että on niitäkin, jotka on tosi sosiaalisia. Mutta sulla oli täällä hyviä sanoja, mä lisäsin tänne jotakin. Eli tutustuimme hänen kauttaan, eli niin kun, mä en muista mitä sä sanoit, mutta toi on hyvä tapa. Avulla, mä sanon hänen avulla. Avulla, okei, joo. Sekin, sen voin hyvin ymmärtää, mutta ehkä tavallisempi on sanoa toi niin kuin kautta. Ja sitten sä voit sanoa, että hänellä on oma yritys tai sitten hän on yrittäjä. Ja sitten tosta mun tekisi mieli kysyä sulta jatkokysymys, eli minkä tyyppisiä asioita hän on voinut teille neuvoa suomalaisesta työelämästä, koska mä ajattelen, että ne on niitä kaikista arvokkaimpia asioita ja niitä ei ehkä aina tule jossakin kurssilla. Tuleeko sulle mieleen? No, esimerkiksi meillä oli kysymyksiä työhakemuksista tai työhaastatteluista. Joo. Ja saitte ilmeisesti hyviä neuvoja. Kyllä. Kyllä, hienoa. Kiitos.
Kiitos Iina. No Valentina, haluatko kertoa ystävistä tai sun, mitä kansalaisuus tai kansallisuus sulle merkitsee? No, voi kokeilla. Okei, ole hyvä. Onko se tärkeää, mistä olet kotoisin? Tietysti, jos sinä asut ulkomaalaisilla, sinulle on tärkeää olla kansalaisuus, koska ei tarvitse hermostua, että sinulla on oleskelulupa loppuun ja sitten voi ongelma vai vielä erilaisia tilanteessa. Mä luulen, että kansalaisuus merkitsee kaikille ihmisille tosi tärkeä asia, koska sitten sinä asut kotona. Se on, sinulla on toinen kotimaassa ja sinulle on hyvä asua tässä paikassa. Ja tosi hyvä, että sinä ymmärrät ihmisiä. Ja sinulla on suomalaisia ystävä. Se on merkitsä paljon tärkeää. Joo, ja sitten tässä voisi ehkä kysyä semmoisen jatkokysymyksen. Aika usein, kun puhutaan siitä kansalaisuudesta tai se on se virallinen asia tai sitten se kansallisuus, niin mitä kotimaa tai sitten puhutaan, että juuret, ihmisillä on aina ne juuret, niin se on tosi tärkeää, niin mitä sun juuret merkitsee sulle? Mitä sun vanha kotimaa merkitsee sulle? No, tietysti juuret, se on vaikea kaikille ihmisille, koska jos sinä vanhempi, sitten sinä muista paljon, mikä oli nuorena ja mikä oli kotimaassa sinun on rakkaus tai elämä. Se on tosi vaikea, mutta elämä on vaihtaa. Ja se on juuret voi olla toinen, missä sinä asut nyt. Niin, kyllä. Juuret voivat olla toisessa paikassa. Joo. Kuin missä sinä asut nyt. Eli ne juuret on sellainen, se on tosi tärkeää ihmiselle muistaa se myös. On ehkä kaksi tärkeää paikkaa, jos on jo hyvin kotiutunut Suomeen. Mutta se juuret on tosi tärkeää, varsinkin sitten kun lasten kanssa on. Kyllä. Hyvä, kiitos paljon Valentina. Ja Nisha, haluatko jatkaa samasta teemasta vai vaihdetaanko eteenpäin? No, voin puhua mistä vain, se on ok. No sitten laihdetaan ihan mielenkiinnon vuoksi eteenpäin. Eli täällä on näitä mielipideasioita, niin onko sulla jostakin näistä tasa-arvosta tai sitten toisistaan välittämisestä tai sitten maahanmuuttajapoliitikoista tai Suomen verotuksesta joku mielipide, jonka haluaisit kertoa meille kaikille? Ehkä ensimmäinen voin puhua. Tasa-arvosta, joo. Hyvä. Joo.
Olen huomannut, että Suomessa on tässä arvo. Kun mä kävin koulusta työharjoittelupaikassa, silloin mä olen huomannut, että kaikki työntekijä he he auttavat minulle, vaikka mä en osaa hyvin puhua, vaikka mä olen maahanmuuttaja. Koska mä olen eri mieltä tästä, mä luulen, että Suomessa on tasa-arvo kaikessa paikassa. Joo, se tietysti se voi olla myös niin, että mihin sinä vertaat sitä. Eli se voi näyttää siltä, että Suomessa on hyvin tasa-arvoista monessa työpaikassa, mutta kyllä siinä vielä työtä on, ei se ihan 100% tasa-arvoista esimerkiksi palkoissa vielä ole. On olemassa sellaisia ammatteja, jossa esimerkiksi hoitoalalla niin palkat on aika pienet ja siellä on paljon naisia sillä alalla, että ehkä ihan tasa-arvoa ei kaikissa töissä vielä ole, mutta Mutta minun kokemusta, kyllä. Minun kokemuksesta, mä en ole mä en ole kokenut, mitä kokeillut. Tai kyllä. Että Suomessa ei ole tasa-arvoa. Joo, en ole kokenut epätasa-arvoa. Joo. Se on hieno juttu ja sulla on ollut ilmeisesti mukava työpaikka. Tai oletko ollut monessa työpaikassa? Ei vain kaksi, mutta joo, silti siellä ei ole. Joo, sä voit sanoa ehkä, että molemmissa työpaikoissa oli hyvä ilmapiiri. Toi ilmapiiri on niin kuin atmosfääri tai sellainen, oli tasa-arvoista olla. Joo. Kyllä, hieno juttu, kiva kuulla myös. Kiitoksia Nisha. Margo, sulle vielä viimeinen mielipide. Löytyykö näistä A, B, C tai D sulle sopiva? Ensimmäinen. Joo. Ihmiset eivät välitä toisista. Joo, ja saa olla samaa mieltä tai saa olla eri mieltä. Toi ensimmäinen kysymys. Jos näet katolla ihmisen makamassa, autatko häntä? Sopiiko se? Joo, kyllä. Ja sä voit ihan vapaasti vähän kertoa, mitä sä ajattelet tästä. Aina lähten sen ihmisen luokse ja kysyn häneltä, että onko kaikki kunnossa. Jos hän vastaa, sitten voin auttaa häntä nousemaan. Jos hän ei vastaa, sitten pitää kääntää ihminen kyljilleen ja ehkä soittaa 112. Mm.
Oletko sä ollut tällaisessa tilanteessa? Onko sun joskus täytynyt soittaa ambulanssi paikalle? Pari kertaa on tapahtunut sellaista. Joo. Olitko ajoissa? Ehtikö ambulanssi auttamaan? Se tuli auttamaan. Mm. Ototin ihmisen vieressä ja sitten kun ambulanssi oli tullut paikan päällä, sitten lähtin. Joo. Kotiin. Joo, kuulitko myöhemmin, että saivatko he apua? Oliko mitään informaatiota myöhemmin? En ole kuullut näistä ihmisistä mitään. Joo, joo. Mutta hienoa, onneksi sinä olit paikalla ja soitit ambulanssin. Mm-hmm. Joo. Haluatko kertoa vielä lisää? Tuossa on kaksi tuollaista apukysymystä, eli että minkälaiset ihmiset tai ketkä ihmiset ovat sulle tärkeitä ja miten sä normaalisti autat ihmisiä sun ympärillä? Ei tarvi olla tällainen katastrofitilanne, vaan ihan normaalisti, että onko sulla joku naapurin mummo, jota sä autat, tai joku muu henkilö? Perhe on tärkeä minulle. Mm. Tytär, vaimo, isä ja äiti, sisko, kaikki ovat tärkeitä. Miten sä autat heitä, tai varmaan se on sellaista vastavuoroista, eli sinä autat ja he auttavat, eikö vaan? Miksi ei? Kyllä, niin. Minkälaisissa asioissa, onko ne sellaisia arkiasioita, missä te autatte toisianne normaalisti? Isäni on auttanut minua remontoimaan asuntoani. Mm. Joo. Just. Onko valmis? On valmis, just. Joo. Se on mahtavaa, jos lähipiirissä on sellaisia ihmisiä, joilta saa esimerkiksi remonttiapua, tai sitten voi olla jotakin. Meillä kaikilla on niitä ihmisiä, jotka ehkä tarvitsevat meidän apua, tai sitten me tarvitsemme heidän apua. Mm-hmm. Kyllä, hyvä. Haluatko lisätä vielä jotakin? Riittää nyt. Riittää nyt, hyvä. Selvä. Hei, kiitoksia. Aika meni taas nopeasti. Tuleeko jotakin, mitä haluatte kommentoida tai kysyä, tai haluatteko sanoa vielä jonkun ajatuksen tai mielipiteen näistä aiheista? Loistavaa, että teille on titri tulee, sinun titri, mitä sinä puhut, ja sitten voi lukea siitä. Joo. Se oli, tämä on hauska kokeilu. Minä huomasin viikonloppuna, että tämä on mahdollista. Aha. Vähän, mutta kiva, jos se näyttää hyvältä ja auttaa teitä. Joo, se on auttaa ja hyvä. Kiitos. Joo, toivottavasti se vielä paranee sillä tavalla, että myös teidän puhe tulee siihen tekstiksi, mutta tietotekniikka menee eteenpäin. Hei, kiitos tosi paljon, kun olitte mukana. Ja jos taas ensi viikolla olette vapaana, niin tervetuloa uudestaan. Oikein mukavaa viikkoa teille ja nähdään taas. Samoin. Kiitos. Kiitos. Moi moi. Moi moi. Hei hei. Moi.
No moi, tervetuloa.